Moi kaikille! Tässä hei Mohamed Abdelhamir, tunnetaan nimellä Muhis. Toimin käpä valmentajana. Ja tässä on moi kaikille, Roope Pulkkinen ja olen siis Nappulaliigan juniorivalmennuspäällikkö Käpylän pallossa. Joo, te varmaan ihmettelette nyt, miksi meillä on nyt tämmönen video. Nyt tehdään Roopen kanssa. Meillä on nyt kun koronatilanne on nyt ollut vähän huono, niin valitettavasti perinteinen joulujuhla on yleensä ollut salilla joka vuosi. Valitettavasti nyt jouduttiin perumaan. Ja nyt periaatteessa jaetaan perinteiset joulujuhlapalkinnot joka ikäluokalle. Ja nyt tätä videoa tehdään ja kerrotaan ne palkinnon jaat ja ketä palkinnot saa. Hyvä, eli tänään siis jaetaan, kuten joka vuosi ollaan perinteisesti jaettu, niin jokaisesta ikäluokasta, riippuen vähän ikäluokan koosta ja kuinka paljon joukkueita, niin jokaisesta ikäluokasta yksi kempparipalkinto sekä yksi pelaajapalkinto, tällaiset pokaalit tulee jokaiselle voittajalle kotiin viemiseksi. Ja nyt pienillä perusteluilla, että miten jaetaan tsempparipalkinto, niin tämä on esimerkkinä niin, että on vaikka tullut uutena treeneihin ja vähän on jännittänyt aluksi, mutta sitten on kuitenkin uskaltautunut sinne treeneihin ja sitten on sitä kautta vähän niin kuin tsempannut siellä treeneissä, että uskaltanut tulla mukaan ja on sitten innostunut siitä treenaamisesta alkujännityksen jälkeen. Joo. Sitten meillä on, niin kuin tuossa Roope mainitsi, muutamasta kriteeristä, että miten ne palkinnot saa. Mä voin mainita pelaajapalkinnosta sen verran, että pelaajapalkinto on semmoinen pelaaja, joka keskittyy niin kuin harjoituksiin, keskittyy niihin sisältöihin hyvin, kuuntelee valmentajan ohjeita ja haluaa itse kehittyä. Tekee asiat treeneissä sekä pelissä hyvin ja ottaa niin kuin askeleet koko ajan plussan puolelle. Ja se on niin kuin kriteerit siihen pelaajapalkintoon. Eli jaetaan nuorimmasta vanhimpaa ekana nämä tsemppari- ja pelaajapalkinnot. Ja meillä on 2018 ikäluokasta, joka nyt ihan uutena ikäluokkana vasta aloitteli tänä vuonna, niin valittu yhdet tsemppari- ja pelaajapalkinto. Ja valmentajien kanssa ollaan valittu tsempparipalkinnoksi, palkinnon saajaksi Kilian Villar Ferraris. Yes. Loistava Kilian! Mahtavaa. Ja pelaajapalkinto menee tällaiselle kuin Neo Sakko. Hyvä Neo! Yes. Hyvä. Sitten siirrytään 2017 ikäluokkaa. Täällä tsempparipalkinnon saajana on Paulo Olavi Tähjä. Yes. Hyvä Paulo! Ja pelaajapalkinto menee Joro Andijael. Toivottavasti meni oikea sukunimi. Hyvä Joro! Hyvä Joro, mahtavaa. Hyvä, sitten siirrytään 2016 ikäluokkaa. Täällä meillä on nyt kaksi tsempparia ja kaksi pelaajapalkintoa. Ja ensimmäiset käyvät tsempparipalkinnot läpi. Meillä on ensimmäisenä Veli Tiitta. Jees, hyvä Veli! Toisena tsempparipalkintona 2016 ikäluokasta meillä on Romeo Mainas. Hyvä Romeo! Ja sitten kaksi pelaajapalkintoa 2016 ikäluokasta. Ensimmäisenä Daniel Chokairi. Hyvä Daniel! Ja toisena Evert Pykäri. Hyvä Evert! Yes. Haluatko käydä nää loput? Sitten, mikä oli eka 15? Mistä mä näin? Mikä on? Tää on tsemppari. Tää on tämä. Okei, tää on tsemppari. Tää ei löytä pois. Yes. Niitä on 2 ja 2. Joo. Hyvä! Eli nyt on vuorossa 2015 ikäluokka. Ja jaetaan nyt ne tsempparipalkinnot eka. Ekan tsempparipalkinnon saa Aamos Isokoski. Yes, hyvä Aamos. Hieno Aamos. Ja sitten toisena tsempparipalkinnon saa Eemi Leppikangas. Hyvä yes, Eemi. Mahtavaa. Hienoa.
Sitten siirrytään pelaajapalkintoon. Eka Erkki Nylund. Yes, Erkki. Hyvä Erkki. Seuraava pelaaja 2015 pelaajapalkinnon saa Frans Hossein. Yes, Frans, hyvä. Hieno Frans. Siirrytään 2015 Barsa palkintojako. Meillä on kaksi tsempparipalkintoa sekä kaksi pelaajapalkintoa. Aloitetaan siitä tsempparipalkinnosta. Eka palkinnon saa Niilo Knuus. Yes, Niilo. Hyvä Niilo. Seuraava tsempparipalkinnon saa Aamos Hietaniemi. Yes, Aamos. Loistava Aamos. Sen jälkeen siirrytään pelaajapalkintoon. Ekan saa Atti Hohvo. Yes, Atti. Loistava Atti. Sitten seuraavaksi, tai seuraava kuka saa pelaajapalkinnon on Lukas Laurenti. Yes, Lukas. Hienoa Lukas, loistavaa. Nyt on käyty 2015 Barsan ryhmää, nyt siirrytään 2014 haastepuolen ryhmää. Meillä on kaksi tsempparipalkintoa ja yksi pelaajapalkinto. Ja 14 syntyneistä saa eka tsempparipalkinto on Malla Majer. Yes, Malla. Hyvä Malla. Ja sitten tsempparipalkinnon saa myös Jerry Rollin. Yes, Jerry. Hyvä Jerry. Mahtavaa. Sitten tulee pelaajapalkinno 2014. Voitto Joensuu. Yes, voitto. Hieno voitto. Sitten siirrytään 2014 Barsan ryhmään. Vaikka pieni korjaus tässä näin, että Jerry Rollin on Barsan ryhmässä, mutta laitettu listalle nyt 2014 haastepuolen, ei saa haittaa, mutta Jerry saa kuitenkin palkinnon, loistava Jerry. Eli nyt 2014 Barsan ryhmä, meillä on yksi pelaajapalkinto ja yksi tsempparipalkinto. Tsempparipalkinto saa Manu Niemi. Yes, Manu. Hyvä Manu, loistavaa. Ja sitten pelaajapalkinnon saa Eero Harkoma. Yes, Eero. Hyvä Eero, loistavaa. Mahtavaa. Yes, eli nyt siirrytään vanhin ikäluokkaan nappuloiden puolella. Meillä on 12-13 AC. Meillä on yksi tsempparipalkinto ja kaksi pelaajapalkintoa. Tsempparipalkinnon saa Lukas Asikainen. Hyvä Lukas. Hieno Lukas. Ja sitten pelaajapalkinnon saa Aslak ja Iisak Morottaja. Yes. Hieno. Mahtavaa. Mahtavaa. Hyvä. Tässä oli siis tämän vuoden tsemppari- ja pelaajapalkinnot Nappulaliigalle. Ja tähän loppuun vielä haluttaisiin kiittää Muhiksen kanssa ja kaikkien muidenkin valmentajien puolesta, että olette mukana Käpylän pallon Nappulaliigan toiminnassa. Vaikka on ollut suht haasteellinen vuosi tämäkin vuosi, mutta hienosti ollaan selvitty ja ollaan menty koko ajan eteenpäin. Toivottavasti ensi vuodesta tulee sitten vieläkin parempi kuin tästä vuodesta. Ja toivotaan, että saadaan lisää uusia pelaajia Nappulaliigaan myös ensi vuonna. Loistava. Kiitos munkin puolesta. Ja hei, ennen lomaa niin nähdään sunnuntaina jouluturnauksessa. Let's go! Yes, ja hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Kiitos.